ihana sydän sellainen, joka tuntee Jeesuksen. Anna sydän sellainen, joka tuntee Jeesuksen. Anna Jeesus sydän, joka uskoo. Jossa rajoittamaton valta kuninkuus vain sinun on. Anna sydän sellainen, joka tuntee Jeesuksen. Anna sydän sellainen, joka tuntee Jeesuksen. Sydän sellainen, joka tuntee Jeesuksen. Anna sydän sellainen, joka tuntee Jeesuksen. Hyvää sunnuntai-iltapäivää teille kaikille. Minunkin puolestani, ja kun Timo Kulta tässä laulujen välissä, hyvien laulujen välissä, toi esille tässä, että kaikella on tarkoituksensa, niin haluan sanoa tästä asiasta jotain myöskin ihan. Meillä on kaksi tällaista tuttua ihmistä, ja joilla molemmilla on sellainen tilanne, että toisessa oli kuolemantapaus ja toisessa tällainen muu vakavampi sairaus, jossa sitten kristitty ihminen joutuu sen asian eteen, että vaikka Jeesus parantaa, niin me tiedämme, että ei kuitenkaan kaikki koskaan parane. Se on niin kuin tosiasia. Me uskomme tähän hienoon mahdollisuuteen, että hän on parantaja, mutta toisaalta elämä näyttää meille, että joskus on hyvinkin kipeitä asioita ihmisen elämässä. Ja näissä molemmissa tapauksissa oli sellainen mielenkiintoinen asia, että he olivat kyselleet Jumalalta, ja toinen ehkä erityisen voimakkaasti oli sanonut näin, että miksi sä rääkkäät minua, Jumala? Enkö mä ole jo tässä elämässä tarpeeksi oppinut näitä Jumalan asioita ja elämän monia tilanteita? Ja molemmissa tapauksissa oli näin, että Pyhä Henki oli puhunut heille. Ja sanonut tällä tavalla, että tämä on sen takia, että teitä valmistellaan tulevaa aikaa varten. Eli me emme ymmärrä, miksi joskus tapahtuu asioita ihan meille läheisille, sairauksia, kuolemantapauksia, vaikeuksia, joihin me emme ole syypäitä, niin ajattele sitä, että tämä hetkisen kestävä elämä, kun sitä peilaat iankaikkisuuteen, ikuisuuteen, niin siellä selviää meille, miksi meille kävi niin. Oli suuri kysymysmerkki. Siksi ainoa asia näissä tilanteissa on se, että ei katkeroidu, eikä ala vertaa itseään toisiin ihmisiin, vaan niissäkin luottaa Jumalaan. Tässä on hyvä muistaa silloin, kun näitä tilanteita tulee. Minulla on sellainen sana täällä psalmista 51.13. Ja te olette kristittyjä, niin te osaatte sen heti ulkoa, eikö näin? Eli täällä sanotaan näin, että älä heitä minua pois kasvoisi edestä, äläkä ota minulta pois Pyhää Henkeäsi. Mehän tällaisen aiheen äärellä ollut tässä varmaan muutaman vuodenkin, ja olen puhunut aika usein Pyhästä Hengestä, ja joka aina Pyhä Henki, niin hänen tarkoituksensa on niin kuin tuoda esille Jeesusta.
Sitten Efesolaiskirja 4. luvussa jakeessa 30 sanotaan näin, että älkää tehkö murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on annettu teille sinetiksi lunastuksen päivää varten. Ja mä otan joitain ajatuksia siitä, miten tärkeää meidän on tuntea pyhää henkeä. Ja mä uskon, että se on yksi tälläkin hetkellä, sanon, että aika vähän itse asiassa opetettu aihe, julistettu aihe. Jos mä katson noita hengellisiä kirjoja eri kristillisiltä kustantajilta, niin on tavattoman harvoja kirjoja, jotka puhuu pyhästä hengestä. Ja sitten kun me katsomme apostolien tekoja Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen, niin me näemme sen, että miten ratkaisevassa asiassa seurakunnan ja näiden apostolien ja näiden Jumalan palveluiden elämässä oli suhde pyhään henkeen. Siis suhde pyhään henkeen. Se on niin kuin ratkaiseva. Jos me ajattelemme seurakunnan kasvua, ylipäätänsä menestystä omassa hengellisessä elämässä, kun puhun sitä Jumalan antamaa menestystä, niin suhteesi pyhään henkeen ratkaisee. Ja tässä on sellainen suuri vaara niin minulla, joka aika usein joudun puhumaan, tai saan, en joudu, vaan saan puhua, ja kellä tahansa kristityllä on se vaara, että me niin kuin totutaan näihin asioihin, ja me paljon kysellä pyhästä hengestä, vaan pyhältä hengeltä meidän elämäämme, vaan elämme vain tavallaan niin kuin ilman läheistä yhteyttä häneen. Ja minusta tämä on niin kuin sellainen suuri haaste. Nyt me nähdään omassa seurakunnassa tuolla Järvenpään arkissa, niin meillä on nyt erittäin hyvää aikaa. Ja me ollaan vanhemmistossa sitten seurakunnan johtotiiminä sitä puhuttu, että nyt meidän pitää olla tosi varovaisia, että pyhä henki saa toimia niin kuin hän haluaa. Että me ei ruveta omaa viisauttamme ja omia pykäliämme tuomaan esille. Ja tämä on samalla tavalla meidän henkilökohtaisessa elämässä. Ja mä haluan heti haastaa sinua, että minkälainen suhde sinulla on pyhään henkeen. Tunnetko sä hänet? Ihan totta. Tunnetko sä hänet? Puhuuko hän sinulle? Ja oletko oppinut tunnistamaan hänen ääntänsä? Ja mä uskon, että se on sellaisen innoittavan hengellisen vaelluksen se tärkein lähde, että tämä elämä olisi jatkuvasti sellaista mielenkiintoista eikä puuduttavaa, niin se on suhde pyhään henkeen. Mä olen 10 vuotta ollut tässä eläkkeellä ja mä jäin 65-vuotiaana arkin pastorin tehtävästä. Mä olin ollut 22 vuotta ja ensimmäistä kertaa elämässäni mä jouduin sellaiseen kriisiin seurakunnan kanssa. Tarkoitan sitä, että jollain tavalla mä en ymmärtänyt sitä, että sellainen pitkä työjakso ja olla seurakunnan pastorina, niin yhtäkkiä kun sä joudut siitä sivuun, niin mä joudun sellaiseen henkiseen ja hengelliseen kriisiin. Sillä tavalla, että mua ei kiinnostanut puoleen vuoteen juuri käydä kokouksissa. Usein vaimo lähti yksin ja mä kamppailin itseni kanssa tässä, että mikä mua vaivaa, että mä oon nyt vanha kristitty. Ja mun pitäisi niin kuin tällaiset asiat niin kuin pystyä selvittämään, että mikä mua vaivaa. Että mä en mielelläni mene kokoukseen, kun aina sitä ennen, niin mä oon mielelläni käynyt kokouksessa ja mulle paikallinen seurakunta on tosi tärkeä. Ja yhtenä päivänä niin mä olin ajamassa sellaiselle nuorisopäiville. Mä olin pyydetty puhumaan ja mä ajoin sellaista kiemuraista metsätietä. Ja aivan yllättäen, mä en kuullut mitään sanoja, mutta niin kuin sanotaan, että pyhä henki puhuu sanomattomia sanoja. Niin yhtäkkiä mä koin näin, että mulle sanottiin, älä mieti niitä vanhoja asioita. Että mulla on kokonaan uusi aika sinulle ja uudet tehtävät. Ja yhtäkkiä mä sain, tiedätkö, sydämeni sellaisen rauhan, ja siitä lähtien on taas ollut ilo käydä kokouksessa. Mutta siitä on mennyt 10 vuotta, kun mä koin, miten pyhä henki mulle henkilökohtaisesti puhui. Kyllä on ollut tämä 10 vuotta, on ollut mielenkiintoista eläkepappana. Mulla on ollut siis
niin paljon mahdollisuuksia, tehtäviä ja muuta, että ei tässä työttömäksi ole jäänyt, eikä tullut sellaiseksi niin kuin turhautuneeksi. Tällainen on pyhä henki, joka tulee ja lohduttaa. Mutta joskus me joudumme käymään, niin kuin minäkin sen puoli vuotta, niin käymään tiedätkö, sen tunnetasolla määrättyjä asioita. Piti käsitellä ja piti tutkia ja niin edelleen, ennen kuin pääsi sen yli. En tiedä, onko sulla vastaavanlaisia kokemuksia, mutta näitä meille on. Joskus ihan tulee puun takaa ja ihmettelemme, että miten näin mulle kävi. No, ehkä mä tässä vähän hyppään tätä asiaa, mutta että mä pääsisin tähän itse asiaan, niin mä otan tällaisen kohdan, joka mua on aina kiinnostanut apostolien teoissa, nimittäin Paavalin elämä. Ja kerrotaan näin apostolien tekojen 20. luvussa ja kesä 17 eteenpäin, että Paavali pyysi Efeson seurakunnan, nämä johtavat veljet, niin sanotun vanhimmiston kokoon, Miletoon, eli nykyiseen Maltaan. Ja sitten siellä sanotaan näin, kun he olivat tulleet hänen luokseen, hän sanoi heille, te tiedätte, miten minä olen elänyt ja toiminut teidän keskuudessanne. Siis miten olen elänyt ja toiminut teidän keskuudessanne. Ja sitä sanoo näin, että olen palvellut Herraa kaikessa nöyryydessä kyynelin koettelemuksissa, jotka ovat kohdanneet minua juutalaisten salahankkeiden tähden. En ole vetäytynyt pois julistamasta teille sitä, mikä on hyödyllistä, ja opettamasta teitä sekä julkisesti että perhekunnittain. Nyt tässä tulee sellainen, on montakin asiaa, josta tässä voisi puhua, mutta otan yhden asian. On tämä, että opettamasta teitä sekä julkisesti että perhekunnittain. Mitä Paavali opetti esimerkiksi Efesossa? Mitä hän opetti kristityille? Mä luen täältä yhden kohdan, kun Paavalihan kirjoitti efesolaisille kirjeen. Ja otan yhden asian täältä, joka on luvussa 6, jossa puhutaan näin. Hän on puhunut jotain tällaista niille Efeson ihmisille. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Nyt on niin, että täällä ei ole ketään etuoikeutettua, sellaisen niin kuin ohituskaistalla kulkeva, ei toi Timokaa, jolla olisi sellaisia etuoikeuksia niin kuin tässä kristillisessä elämässä, kun se on pastori. Että nyt kun on pastori, niin on vähemmän kiusauksia, kun on niin pyhä mies. Mutta se ei pidä paikkaansa, vaan me ollaan kaikki samojen kiusausten, inhimillisten kiusausten ja jopa himojen sellaisena niin kuin houkutukselle altis. Ihan jokainen meistä loppuun saakka, kunnes kuolemme. Sitten me vapaudumme. Ja nyt sitten Paavali opettaa näille Efeson seurakunnan jäsenille, että voisimme kestää ja elää oikeanlaista elämää. Niin hän sanoo näin, että ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken suoritettuanne pysyä pystyssä. Ja sitten sanotaan tämä luettelo. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä, pukeutuneena vanhurskauden haarniskaan, ja olkoon kenkinänne jaloissanne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Sanotaan vielä näin, tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa. Näin muun muassa Paavali opetti efesolaisia. Ja tässä on tällaisia asioita, jotka koskevat niin kuin meitäkin. Elämmekö totuudessa? Onko meidän jaloissa tuollainen alttiuden kengät? Onko meillä uskon kilpi? Ja että voidaan pahan palavat nuolet ottaa kiinni. Onko meillä pelastuksen kypärä ja hengen miekka kädessämme? Joitain aikoja sitten, ei se ole kuin muutama viikko, niin mä tilasin, me ollaan sassa pari talossa asutaan, Marjan kanssa asuttu jo kauan aikaa ja ollaan mietitty kaikenlaista, että pitäisikö meidän muuttaa paikkakuntaa ja ostaa uusi asunto ja niin edelleen, niin me tilattiin, tiedättekö, kuntotarkastus. Ja tämä kuntotarkastus lähetti aika monisivuisen raportin meidän talon kunnosta.
Ja tämä kuntotarkastaja, niin ei hän syyttänyt minua, että kyllä te olette huonosti pitäneet tätä. Täällä on tällainenkin vika. Ei hän vaan, me oli muutamia vikoja, niin hän vaan kirjoitti, että tässä on tällainen näin ja tämä pitäisi niin kuin korjata. Siinä ei ole mitään syytöstä. Niin mä ajattelin, että tämä suhde pyhään henkeen, ja se merkitsee sitä myöskin, että meidän pitäisi tehdä omassa elämässämme, tiedätkö, kuntotarkastus. Kuka sen sitten tekee? Sen voisi tehdä esimerkiksi joku luotettu uskon veli tai uskon sisar, joka sanoisi, käsittelisi sun elämää niin, että kysyisi sulta määrättyjä kysymyksiä. Mä joskus aikaisemminkin tästä puhunut, kun mä olin lääkärin vastaanotolla, niin se teki mulle kuntotarkastuksen mun fyysisestä olemuksesta. Mutta tämä oli nyt talossa ja jälleen mua puhututti tämä, että miten tärkeää meidän on tehdä tarkastusta omaa elämäämme. Pyhä Henki ei syytä meitä, meidän laiminlyönnistä. Jos me ei rukoilla, niin ei hän syytä. Hän vaan sanoo joskus näin, että kuule Pauli, että sä et muuten paljon rukoile. Tai hän sanoo, että koska sä viimeksi Pauli avasit sen Raamatun. Siinä ei ole syytöstä. Eikö totta? Tällainen on sellainen kuntotarkastus, joka ei lähde syytöksestä, vaan ihan kauniisti kartoittaa oman elämän hengellinen tila. Ja sitten kun se on kartoitettu, niin sitten sitä on hyvä lähteä eteenpäin Pyhän Hengen kanssa sanoa, että kyllä paljon hyvä, että tämän kartoituksen tein, että nyt ymmärrän monia ongelmia elämässäni, kun olen laiminlyönyt näitä asioita omassa elämässäni. Tämä on mielenkiintoista. Ja tätähän oikeastaan tämä vaellus, kristityn vaellus, niin se on oikeastaan jatkuvaa kuntotarkastusta Pyhän Hengen kanssa. Siinä ei ole sellaista ahdistavaa, niin kuin tässäkin on tämä luettelo, seisokaa siis kupe totuuteen vyötettynä, jossa joka aamu, mä oon kuullut tällaisistakin kristityistä, että niin joka aamu pukee tämän päälle. Mutta mulle se olisi aika ahdistavaa, että mä aina pukisin joka aamu. Että mä niin kuin elän tässä näin ja elän sellaisessa ilossa, enkä sellaisessa lainomaisessa uskon elämässä. Ja tämä onkin sellainen välillä vaikea asia ymmärtää tätä. Raamattuhan sanoo näin ensimmäisen korintolaiskirjeen 6. luvussa, jakeessa 19 ja 20, vai ettekö te tiedä, että teidän ruumiini on Pyhän Hengen temppeli? Siis nythän ei ole kysymys enää jonkun paritalon kuntotarkastuksesta, vaan nyt se on tämän Pyhän Hengen temppelin kuntotarkastuksesta. Hänen, joka asuu teissä, jonka olette saaneet Jumalalta, te ette ole itsenne omat, teidät on kalliilla hinnalla ostettu, kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne. Eli nyt vaan jokainen meistä temppelisi kuntotarkastukseen ja hengellisen elämän kuntotarkastukseen. Efesalaiskirja 5. luvussa jakeessa 18 sanotaan, että älkää juopuko viinistä. Sillä siitä tulee irstas meno, vaan täyttykää hengellä puhuen toisillenne psalmeen, kiitosvirsin ja hengellisin lauluin. Laulakaa ja soittakaa sydämestäni Herralle, kiittäkää aina kaikesta Jumalaa ja Isää Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tässä on sellainen mielenkiintoinen asia. Kun sä menet ystävien luo, pistäpä merkille, jos sä menet kristittyjen ystävien luo. Mulla on tällainen kokemus, aika harvoin me rukoilemme. Mutta sitten mulla on muutamia ystäviä sellaisia, että kun mä menen niiden kotiin, niin se päätarkoitus ei ole keskustelu, ei kahvijuonti, vaan se koko päätarkoitus on se, että kun tullaan kotiin, niin rukoillaan yhdessä. Niin ole sinä sellainen aloitteen tekijä, kun sä menet kristittyyn kotiin, niin tuo sinä esille se, että rukoillaan ja ylistetään Herraa. Jos olet hyvä laulaja, niin kuin nämä ystävät on täällä, niin on ihana laulaa kuule hengellisiä lauluja ja niin edelleen. Ja sillä tavalla rakentuu Pyhässä Hengessä. Ja nyt me huomaamme sen, että vaikka olisi kuinka hyvä opetusta, vaikka täällä olisi Billy Graham puhumassa, hän on taivassa tällä hetkellä, mutta me näemme, että Efeson seurakunnassa oli Paavali, Timoteus puhumassa. Niin kuitenkin ilmestyskirjassa me nähdään se, että kun siellä on tämä Efeson seurakunnan kuntotarkastus,
Niin täällähän sanotaan aika voimakkaasti. Tässä on seurakunnan kuntotarkastus. On näin. Minä tiedän sinun tekosi, vaivan näkösi ja kestäväisyytesi. Siis annetaan tällaisista ihan perustuksista ja palkeista hyvät lausumat. Tiedän myös, että et voi sietää pahoja ihmisiä ja että olet koetellut niitä, jotka sanovat olevansa apostoleja, vaikka eivät ole. Ja olet havainnut heidät valhettelijoiksi. Edelleenkin tavattoman hienoja asioita on Efeson seurakunnassa. Sitten sanotaan, sinulla on kestävyyttä ja paljon olet kärsinyt nimeni tähden, etkä ole väsynyt. Siis aivan mahtava kuvaus Efeson seurakunnasta. Mutta sitten tulee tällainen pieni poikkeus. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensirakkauden. Ja tässä me nähdään se, että vaikka kuinka hyvät julistajat ovat olleet siellä, ja he ovat kuulleet hyvää sanaa, ja he ovat ottaneet vastaan sieltä, mutta sitten joku on mennyt siitä niin kuin sivuun sillä tavalla, että se kaikkein tärkein on jäänyt hoitamatta, eli suhde pyhään henkeen, ja sitä kautta suhde Jeesukseen, ja sitä kautta taivaalliseen isään. Tämä on sitä aitoa kuntotarkastusta. Minusta on hienoa, tiedätkö, nähdä välillä ihmisiä. Meillä oli sellainen isän sydän -konferenssi joku aika sitten tuolla Arkilla. Ja eräs naishenkilö sanoi, että kun on tätä isän sydämestä puhuttu ja isän rakkaudesta, niin hän ensimmäistä kertaa ymmärsi sen, että hän on hyväksytty, hän on rakastettu. Tiedätkö, hän on pyhä henki, joka kirkasti tällekin ystävälle sen isän rakkauden, että olen hyväksytty, olen rakastettu. Se voi tulla joskus pitkän kristillisen vaelluksen jälkeen yhtäkkiä oivaltaa, että olen rakastettu. Oletko sä rakastettu? Onko pyhä henki sanonut sinulle, että minä rakastan sinua ja hyväksyn sinut ja haluan ohjata sun elämää? Sitten me tiedämme, että tämä pyhän hengen aikakausi, jossa me elämme, niin me tiedämme sen, että kuinka hyvin me tunnemme pyhän hengen, niin apostolien tämä läheinen suhde häneen oli hyvin tärkeä. Me nähdään esimerkiksi Samarian herätyksessä, kun Filippus julisti, niin sitten sieltä tuli veljet Jerusalemista ja rukoilivat niiden uskoon tulleiden puolesta, että he täyttyisivät pyhällä hengellä. Tämäkin on sellainen asia, jota me ollaan paljon kristittyinä laiminlyöty vapaassakin suunnissa. Pyhällä hengellä täyttyminen. Pyhällä hengellä täyttyminen. Mä olen tekemässä, tai olen jo tehnyt sen, mutta en tiedä, koska se painetaan. Tuleeko se kesäjuhlille? Tehnyt kirjaa tällaisesta vapaakirkon pastorista kuin Usko Piikkilä, joka on tällä hetkellä 27-vuotias ja on ollut Turun vapaaseurakunnan paimenena ja myöskin Tampereen vapaaseurakunnan paimenena, isojen seurakuntien paimenena. Ja esimerkiksi Turussa oli 70-80-luvulla oli voimakas rukousherätys, jossa 200-300 ihmistä joka maanantai tuli ajattele rukoilemaan. Suomessa ei vastaavaa, minä en tiedä, jos puhutaan rukouskokouksesta, että tullaan rukoilemaan, niin 200-300 ihmistä on. Ja mä haastattelin Usko Piikkilää. Mulle jäi monia asioita mieleen. Yksi oli se, hän sanoi näin, minä olen paljon keskustellut elämäni aikana pyhän hengen kanssa. Paljon keskustellut pyhän hengen kanssa elämäni aikana. Ja mä uskon, että se on ollut Usko Piikkilän yksi hänen palvelutehtävänsä ja perhe-elämänsä salaisuus. Sellainen tasapainoinen perhe-elämä. Ja sitten voimakas hengellinen elämä myöskin sitten seurakunnan keskellä. Mutta siinä ei ole mitään sellaista ahdistavaa, vaan se on sellaista, tiedätkö, joka pulppuilee, jossa on sellainen niin kuin hyvä syke. Niin perhe-elämässä kuin pastorin elämässä. Ja hän sanoi näin, että hän on rukoillut paljon kielillä. Ja sitten hän kertoi näin, että usein vaikeissa tilanteissa, kun seurakuntaan tuli vaikeita tilanteita, niin hän saattoi pitkän tovin puhua kielillä ja yhtäkkiä napsahti, hän ymmärsi, mitä pitää tehdä, kun oma ymmärrys ei riitä. Sen takia mäkin aina haastan ihmisiä täyttymään pyhällä hengellä
joka kaikkein tärkein asia on se, että sitä kautta sä opit tuntemaan läheisesti taivaan Isä ja Jeesusta, mutta myöskin sä voit saada tämän ihanan rukouskielen kielillä puhumisen lahjan, joka sitten auttaa sua näissä monissa taisteluissa. Me tiedämme, että Korneliuksen kodissa, kun Pietari puhui siellä, niin puheen aikana Pyhä Henki tuli niiden kuulijoiden päälle. Ja nytkin tässä salissa, niin me emme näe häntä, mutta hän on täällä, Pyhä Henki. Ja Jeesushan sanoi näin, että minä sanon teille totuuden, teille on hyväksi, että minä menen pois, ellen mene. Pois ei puolustaja tule teidän luoksenne. Tähän on ihan, tässä tekstissä tulee esille se, että ellei mene pois, ei puolustaja tule teidän luoksenne. Jos Jeesus on mennyt pois ja lähettänyt puolustajan, eikö sillä ole ihan tällainen yksi yhteen ajattelu, että nyt pitäisi oppia tuntemaan Pyhää Henkeä. Kun kerran Jeesusta me emme täällä näe, mutta hän lähetti Pyhän Hengen. Hän lähetti tänne Vihdin vapaaseurakunnan keskellekin Pyhän Hengen. Näin on. Sitten kun tehtiin tällaisia päätöksiä, lähetettiin lähetystyöntekijöitä, niin sielläkin sanotaan näin, että heidän palvellessaan Herra ja paastotessaan Pyhä Henki sanoi, erottakaa minulle Barnabas ja Saulus siihen työhön, johon minä olen teidän kutsun. Pyhä Henki oli apostolien teoissa kaikessa. Sitten kun tuli riitakysymyksiä, tai tällaisia ei nyt riitä, mutta väiteltiin, esimerkiksi siitä asiasta apostolien tekojen 15. luvussa, että mitä nyt sitten tämä uusi seurakunta, juutalainen seurakunta, joka syntyi, niin kun tulee ei-juutalaisia, eli pakanoita seurakuntaa, mitä heiltä pitää odottaa? Pitääkö heidän ympärileikata poikalapsensa? Pitääkö heidän noudattaa juutalaista lakia? Kun oli kauan aikaa väitelty, niin sitten siellä sanotaan, että Pyhä Henki ja me olemme katsoneet oikeaksi tehdä näin. Tämä puhuu meille sitä, että Pyhä Henki oli siellä vanhemmiston keskusteluissa, apostolien keskusteluissa, siellä alistettiin ja kysyttiin neuvoa häneltä jatkuvasti. Ja mä uskon näin, että tämä on seurakunnan kasvun salaisuus, tuntea Pyhä Henki hyvin. Oli täällä sellainen ajatus, mä joskus täällä maininnut ehkä montakin kertaa, mutta mikä oli eräälle sellaiselle kuuluiselle herätykselle tuolla Skotlannin rannikolla, sellainen kuin Hebridien herätykselle tunnusomaista, niin sillä sanotaan näin, Pyhän Hengen läsnäolo, Jumalan voima, laulut Pyhässä Hengessä, niin kuin nämä täällä on tänään laulettu, rakkaus ja yhteys, ilo, Jumalan nälkä, saarna Pyhässä Hengessä. Ja sitten saarnassa oli hyvin voimakkaasti tällaisia aiheita kuin ikuisuus ilman Jumalaa, syntisten tuomio, Jumalan viha, ristin voima ja pelastettujen riemu ja sitten taivas. Pyhyys ja rukous. Nämä olivat sellaisten voimakkaiden saarnaajien niin kuin tunnusomasta. Siellä ei niin kuin taputeltu vain niin kuin kauniisti, vaan tuotiin voimakkaasti Jumalan sana, joka siinä ilmapiirissä sitten sai ihmiset kääntymään hänen puoleensa ja kokivat myöskin oman syntisyytensä. Ja sitten tuli tämä ilo. Ja Velsin herätyksessä vuonna 1904 Ivan Roberts sanoi näin, tällaisessa kirjassa, kun näin Velsin herätyksen, niin sanotaan, että tämä evankelista, joka 2 vuotta julisti ja historian kirjat kertoo, että noin 100 000 ihmistä Walesissa kääntyi reilu 100 vuotta sitten. Niin hän sanoi kokouksen alussa tällä tavalla usein ihmisille, että tottele Pyhää Henkeä. Jos Eva Roberts olisi täällä, niin hän sanoisi, että rakkaat kuulijat, tottele Pyhää Henkeä. Ja sitten hän sanoi näin, täyty Pyhällä Hengellä. Ja sitten hän sanoi tällä tavalla, minkä mä aloitin tämän puheen. Älä murehduta Pyhää Henkeä. Sä murehdutat Pyhää Henkeä silloin, kun sä olet kaukana Jeesuksesta tai sä annat oman lihallisuutesi tulla vallan. Silloin sä Pyhä Henki sinussa murehtii. Mutta sen takia Eva Roberts painotti tätä aina, että tottele Pyhää Henkeä. Tottele Pyhää Henkeä. Sitten
Otan vielä tällaisen yhden kohdan. Eräs kuuluisa julistaja, joka koki voimakkaasti Pyhän Hengen läsnäolon, mä oon jostain ottanut tämän jostain kirjasta, niin hän sanoi tällä tavalla, että oli nuori mies, oli tehnyt jo ehkä uskonratkaisun, mutta hänellä ei ollut kokemusta Pyhästä Hengestä. Ja sitten hän kirjoittaa näin, yhtäkkiä hän oli siellä. Pyhä Henki tuli huoneeseeni. Hän oli minulle sinä aamuna yhtä todellinen kuin kirja, jota pidät kädessäsi. Seuraavien 8 tunnin aikana minulla oli uskomaton kokemus Pyhästä Hengestä. Se muutti elämäni kulkua. Ja siinä kirjassa kerrotaan näin, että tämä henkilö, tämä mieshenkilö, niin kun hän sitten oli keskustellut Pyhän Hengen kanssa ja rukoillut, ja kun hän oli lähdössä pois, hänen ystävänsä tööttäisi autolla siellä pihassa, että tule nyt, kun oli tapaaminen. Ja hän sitten lähti tapaamaan sitä ystävää, niin hän koki, kuinka joku otti häntä käsivarresta kiinni ja sanoi, että älä lähde vielä pois. Mä haluaisin keskustella sun kanssa. Ajattele, tällainen on suhde Pyhään Henkeen. Mun, te olette kuullut tämän Hessu Turunen, joka on teidän seurakunnassa täällä mukana, kun hän sanoi erässä elämän tilanteessa näin, että kun Pyhä Henki oli sanonut hänelle, että minulla on ollut sinua ikävä. Minulla on ollut sinua ikävä. Pyhä Henki ei tule syyttämään, vaan hän haluaa tulla lähelle sinua, keskustella sun kanssasi, johdattaa sinua sun elämäsi vaikeissa tilanteissa ja taisteluissa. Mä olin muutama viikko sitten, ja lopetan tähän, olin tuolla Espanjassa, Torrevieja, mun vaimoni oli siellä puhumassa ja mä olin hänen siivellään sitten siellä. Oli 2 viikkoa, tosi ankeat ilmat, kylmää, sateista, tuulista ja Saharan punaista hiekkaa, joka lensi. Yhtenä aamuna mä olin kävelemässä rannalla, olin menossa tapaamaan erästä ystävää, kun sain puhelinsoiton mun vanhimman poikani. Vaimo soitti mulle ja sanoi, että Peikon kuollut tänään pelatessaan padelia. 54-vuotias mun vanhin poika pelatessaan padelia työnantajansa kanssa. Mä en saa kuvata sitä tilannetta. Se oli kuule, se on niin kuin moukarin isku, kun mä kävelin siinä. Jopa niin voimakas, että kun mä tapasin tämän henkilön, joka oli myöskin pastori, mä en edes puhunut hänelle sitä, mitä mä olin kokenut. Mä vaan menin sinne ja juttelin ihan niitä näitä. Ja koko aika täällä niin kuin vellokulle sellaiset tunteet, sellaiset voimakkaat tunteet. Ja se oli mulle ehkä elämäni kaikkein kovin kokemus, mitä on ollut tällaisesta niin kuin menetyksestä. Mun pojan kuolema. Ja sitten sen vaan ymmärtää, että näiden keskellä mulla on ystävä, Pyhä Henki, jolle voi murheeni hukuttaa, voi jakaa ne ja voin käsitellä elämää. Monia kysymyksiä hänenkin kuolemaansa liittyy. En ole sanonut niihin vastausta, mutta Jumala tietää. Tällaisessa maailmassa me elämme kristittyinä, on kuolemantapauksia, on sairauksia, on vastoinkäymisiä, on pettymyksiä, on hylkäämisiä. Näitä kaikkia mä oon kokenut pastorinkin aikana. Mut on hylätty monet kerrat. Mä oon satsannut, jos näin voi sanoa, jonkin ihmisen ja ollut. Olen kokenut, että on tullut lämmin suhde ja yhtäkkiä tämä henkilö aivan kuin lähtee vaan toiseen seurakuntaan oikeastaan sanomatta sanaakaan. Sinne viiltävä kipu, sinne hylkäämisen tunne, jonka vaan pastori tietää, joka elää ihmisten parissa. Totta kai samalla tavalla kuin joku läheinen lähtee ja pettää sinua tai hylkää sinut, niin samat kivuthan ne on. Mutta tätä on ihmisen elämä. Ja näiden keskellä Pyhä Henki on sun kanssasi. Lohduttaa sinua, opettaa sinua, rakastaa sinua. Mä aloitin tällaisesta asiasta, kun älä heitä minua pois kasvois edestä, äläkä ota minulta pois Pyhää Henkeäsi. Se on minunkin rukous. Se oli Daavidin rukous, Jumalan miehen rukous, jota Jumala rakasti.
Se on kaikkein tärkein omaisuus, mitä meillä on. Pyhä henki, joka on meille annettu. Eletään hänen kanssaan ja toimitaan. Meillä jokaisella on se suunnitelma, Jumalalla on suunnitelma meille jokaiselle viedä meitä eteenpäin. Jos tänään koet, että sun oma elämäsi on kuntotarkastuksen tarpeessa, uskaltaisinko mä kysyä näin, että olisiko täällä ketään sellaista? Nyt mä en täällä rupea tekemään kuntotarkastusta, mutta ihan Jumalalle jättää, että tarvittaisiin vähän kuntotarkastusta omassa elämässä. Aika monia meitä on täällä. Saanko teitä pyytämään, arvoisa seurakunta, vielä ylös tässä ja rukoillaan tässä ihan hetki. Kiitos taivaan Isä tästä mahdollisuudesta olla tässä kokouksessa, jakaa sun sanasi, jakaa kokemuksia, kokea kristittyjen yhteyttä, kuunnella lauluja pyhässä hengessä, iloita Herra sinusta, ristin kuolemasta, ylösnousemuksesta. Ja kiitos Pyhä Henki, että sä olet täällä. Ja sä et ole tullut meitä syyttämään, et piiskaamaan, vaan sanomaan, että mä haluan oppia tuntemaan sua paremmin. Etkö sä tiedä, että mä rakastan sinua ja haluan tulla sun elämääsi lähelle. Kiitos Herra siitä, että nämä, jotka nostivat kätensä, niin siunaa heitä erityisesti ja anna heidän kanssaan tehdä ihan tämmöinen todellinen kuntotarkastus omasta elämästä, jossa voi sitten päästä eteenpäin ja kokea sitä Jumalan armoa, Jumalan rakkautta ja Jumalan pyhyyttä. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä tulet tekemään tämän seurakunnan kanssa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Voitte istua, olkaa hyvä. Ihmisten rikkinäisten pahuutta kohtaamaan. Lapseni, miksi epäilet suunnitelmaani? Olen maailman kaikkeuden Jumala. Sanassa minä opetan itse. Yksin illan hämärään, valvoessain sulle toiveen hiljaisen, kerron sydämen.
tahdon kuulla uudelleen äänesi sun Jeesukseen. Tässä edessäsi olen, näet kaipauksen sisimpäni. Pyydän nyt Jeesus, laske kätesi taivaallinen. Puhdista syömein, olen heikko ja rikkinäinen ihminen. Kiitos verestäsi Jeesus, tänäänkin se minut puhdistaa. Kiitos armostasi, joka syntisen vapauttaa. Tahdon palata mä takaisin luokse sielun paimenen. Hän haavat sitoo rakkaudellaan, tuskat sydämen lääkitsee. Liian moni ihminen uskossaan jää haaksi rikkoon. Elon myrskyt vaahto päät raivonsa kun nostavat. Apu ihmisten ei auta, eikä oma viisaus sisintä voi muuttaa. Koetukset kun näin saapuu ja kyynelet vierien, tunnet tyhjyyden. Vain Jeesus voi auttaa, hän yksin sua ymmärtää. Ei ohitse kulje hän yhdenkään kärsivän. Apu ihmisten ei auta, eikä oma viisaus sisintä voi muuttaa. Koetukset kun näin saapuu ja kyynelet vierien, tunnet tyhjyyden. Vain Jeesus voi auttaa, hän yksin sua ymmärtää. Ei ohitse kulje hän yhdenkään kärsivän. Astua saan eteen, Herra, kun verellänsä osti hän mun. Ja kun kaikki kansatkin kerran, mä eessänsä näin kumarrun. Ylistetty.